Ja seuraava ottelu käydään sarjassa miehet alle 67 kiloa koivisään. Punaiseen kulmaan Pyry Kujala, Kusikan, Hämeenlinna. Ja siniseen kulmaan Henri Kurttila, Kikkoksin Timo. Käsillä on sulla haistettu. Ja polvi.
Eikä potkuja vastaan, vaan! Vetu suoraan takaa ja kertomat vaan vastaamaan. Etukäteen potku! Nyt takaa suoraan vastaan myös. Missä se takasuora on? Ei paljon se vastaa. Olko sinne perin? Noin. Mutta ne omat työtenkin. En niitä omia töitä. Keski sinne. Töitä vaan heikka. Katsele muualle. Noin. Eli kiinni. Kombinaatiota nyt kolme suoraa potkia. Thank you.
3-0 Purasen Kulmo Pyrkyjä.